Kaikki on kipeänä niin kuin mäkin. Mä menen johonkin maahan. Joo. Mulla pitäisi olla VL, että mä voisin. Hei, ota, mä menen yhteen maahan. Tuohon noin. Mä paan lukon tänne, ettei tänne voi tulla kukaan. Noin. Nyt tää on mun kaverin maa. Mä panin tuon lukon, jee. Ainoastaan mä voin rikkoa tätä maata. Mä droppaan vaikka tänne ympärille kaikkea hyvää kamaa, niin niitä turvallisiksi harjoitteita tänne vapaaksi. Haluaisin varmasti. Droppaan kaikkea hyvää tänne. Vaikka jos mulla olisi VL, niin mä droppaisin sen tänne heti. Varokaa sitten tyyppiä Joonas 15, ne tyyppiä Smallokkiin, koska ne haksaa tässä pelissä kauheasti. Häksää niitä kaikki. Mä oon häksynyt muuta tavaria monta vuotta. Oho, mä otan tosta ja menen tosta noin. Näin sitten dropataan vaikka tollanen. Oho, toi. Ahaa. Miksikään noita voi dropata? Joo. Tiedän. Mä en sais enää niitä takaa. Hei, mä kasvataan pikkasen puita täällä. Sitten vaikkapa tollanen dirkki tohon noin ja sitten. Tästä tulee hyvä puu. Mulla on enää 4 siementä. Kelottaa jos näitä tyhjiä paikkoja. Täällä on ehkä tyhjiä paikkoja, arvasin. Kivaa tehdä tällaisia kiusauksia toisille, että ne ei voi vastustaa tänne, kun ne tietenkin haluaa täältä kaiken. Ne varmasti haluaa rikkoa, ne saa ainakin kamaa kauheasti. No niin, sitten mennään alkupäähän sille toiselle puolelle. Ja otetaan sieltä. Näin on kiva vähän kiusata toisia. Istutellaan puita tänne.
Mä näytän teille mun kaverit. Mulla ei oo tällä hetkellä ehkä online-kavereita. Joo, ei oo, mut mun kaverit on tässä. Toi Samus on mun yksi koulukaveri ja toi Crystal GT on yksi mun Movistar-kaveri ja noista toista en oikein tiedä. Yksi mun Iri-kaveri on poistunut kavereista, koska me oltiin niin huonoissa väleissä. Mä kohta kuvaan sellaisen videossa, mä pelaan Movistar-planettia. Tässä oli ehkä tän päivänä video.